tässähän se minä oon. Möhintärappina. Se olen minä, möhintärappina tässä. Se joka tekee nämä Vaavinallen seikkailut ja nämä on tässä näin. Niin. Tää on mun ensimmäinen blogivideo YouTubessa. Eihän vaan siksi alan tekemään näitä blogivideoita, koska mä aion niin kun kertoa näissä, että mitä mun niin kun näissä animaatiosarjoissa tulee tapahtumaan ja silleen, että mä silleen samanlaisia blogivideoita tee kuin muut, että ne kertoo miten niiden päivä on mennyt, vaan niinku, mitä mun animaatioissa ja videoissa tulee tapahtumaan. Ja mä kerron kyllä tosin mitä ne kokonaan, mitä ne koko jaksossa tulee tapahtumaan, vaan siis niinku mitä vähän pikkasen siinä kerron siitä, mitä tapahtuu siis. Ja minkä takia mulla on tämä naamari tässä päässä? Se on aivan vaan siksi, että minä en halua, että kukaan niinku tunnistaa mua tuolla kadulla tai missään, niin siksi on tämä naamari. Se on muuten hieno naamari kanssa. Niin, sen takia on naamari päässä. Sen kutittaa naamusta kyllä. Ja sitten muut noissa blogivideoissa kertoo aina, että mitä niillä on käynyt, niin no kyllä mäkin saatan joskus niissä mun seuraavissa blogivideoissa sanoa, että mitä on tapahtunut ja tälleen näin, niin saatan sanoa silleen, tai mitä hienoa on niinku tehnyt, tai sitten mitä hienoa on ostanut, niin saatan ne sanoa tässä. Oli siisti paikka. En tiedä näettekö te siinä videossa, niin mikä kuva siinä on. Siinä pitäisi olla harmaalla tämä The Legend of Zeldan logo. Se on hieno paikka. Milloin minulla tulee seuraava blogivideo? Se tulee silloin kun tulee. Mä aion tosin tehdä nämä blogivideot silleen, että mä en tee tästä Vaavinallen seikkailusta enää yhtään niinku, tai siis ollenkaan blogivideoita. Tästä Good vs Evil Keeper Heroesista, siitä mä aion tehdä kyllä blogivideoita joka jaksosta. Kerran aina mitä tapahtuu jaksossa, mutta en paljasta loppua ikinä. Ja milloin tulee se seuraava osa 8 Vaavinallen seikkailusta? Se parhainen naamari menee vähän huonosti, mutta ei se haittaa. Eli milloin tulee seuraava osa Vaavinallen seikkailusta? Se tulee joskus joulukuussa tai tässä kuussa. Toivottavasti tässä kuussa, koska aion tehdä myös tämmöisen jonkun mittaisen jouluspesiaalijakson. Sitten kun mä sanoin tuossa, että me saatan joskus niin näytellä jotain hienoja asioita, mitä mä oon ostanut tai tehnyt, niin tiedättekö mikä tämä on? Se on puukäsitunnilla tehty Paul-nukke. Nähty muun muassa Paavin seikkailut tuossa 6. ja 7. Se saa oman YouTube-sarjansa sitten aikanaan. Että jään itse tehty, kato, piirretty kaikki naamat. Tälleen näin. Ja minä oon tehnyt. Sitten tämmönen piirrostus, mitä mä tein siinä. En tiedä näettekö näitä kuvia ihan kunnolla, mutta siinä on taas Paulin kuva. Sama heppu kuin äsken lelulla. Tuossa noin ja jossain tässä näin näkyyköhän se. En tiedä, mutta näkyykö. Niin siinä pitäisi olla Sonic the Hedgehogin kuva. Ihan itse päästä keksin kuva. Tuolla Angry Birds. Tuossa vieressä Paavin seikkailusta. Arvottako kuva? Se on Appe. Täällä. Siellä toisella alakulmassa siis on Samusen kuva. Kaikki kuvat itse piirretty ja tossa The Legend of Zelda logo. Tossa on tämä Dark School tuolla Good vs Evil Keeper Heroesista, omasta sarjasta siis. Ja tämä tyyppi tässä on
On tämä tyyppi on tuosta Paavinallen seikkailusta. Tulee vasta osa 9. osassa siis. Ja myös viimeisessä osassa on hän kerro mitä tapahtuu viimeisessä jaksossa. Se selviää sitten. Ja toisella puolella on kans kuva siinä. Ja se on. Tiedätkö? Se on F-Zero. Käppää Falconin Pit Blue'n tää Blue Falcon. Ajattelin tässä vielä kertoa pari hienoa ostosta, mitä on tehnyt tässä vähän aikaa. No tämmönen Angry Birds Trilogy Nintendo 3DS:llä. Nyt hyvä peli on. Suomalainen peli. Tässä on itse 3DS. Minun oma 3DS. Siinä on se tämä Angry Birds just sisällä, niin olen pelannut sitä. Ja tässä hienot kannet. Kotelo tähän. 3DS on tämmönen Legend of Zelda Ocarina of Time 3DS. Hienot kannet. Jep. Sitten ajattelin vielä kertoa pari asiaa tässä ennen kuin itse lopetan tämän ensimmäisen blogivideon. On tämmönen kun mistä minun videoni sai alkunsa. Se on tässä. Se on VS alkaa. Piti olla alunperin pitkä elokuva. Pienenä tein. Tällä pitäisi olla vuosilukukin jossain. Ei olekaan. No. Joskus olisin ollut jotain 11V kun tein tän. Nythän olen 17V, että siinä on pikkuinen ero nykyään näissä videoissa. Ensimmäinen video poltin levyllä. Näkyy. Tuossa. Se on ensimmäinen Paul, miltä Paul näyttää ihan ensimmäisenä. Sillä ei ole sitä sen sinistä takkia vielä siinä. Ja tää toinen tässä on Dark School. Paintilla piirretty kuva. Mutta ihan 5 minsaahan tää Jaiba kestää, mutta pysyyhän se kivana muistona siinä. Ja sitten tästä VS alkaa, niin sen mä teen itse asiassa aluksi niin kuin sarjakuvana. Tässä on sarjakuva. Tässä on se takakansi. Tippua tai paskaa. Ja tässä ei ole mitään samaa juurikaan kuin tässä tulevassa Clippers Evil Keeper Heroesissa, paitsi että hahmot on samat. Muuta samaa ei ole. Näillä ei ole edes autoja tässä vielä, että on pelkästään tappelee tässä. Kakkososa. Tätä en jaksanut tehdä edes loppuun. Tässä on mitä tehty näitä. Itse asiassa tehty 3 sivua tätä sarjakuvaa tehty. Joskus ala-asteen aikoina tein. 3. osaa en ole tehnyt. Mutta tosin animaatiosarjaa on tehnyt paljon enemmän jaksoja kuin 2. Ja sitten olisi vielä tällainen Paavinallen DVD-box, jossa on toistaiseksi vielä pari tyhjää valkoista, itse asiassa Nintendo Wiin koteloa, joihin pitäisi olla vielä sisältöä. Tässä on se, mistä Paavinalle oikeasti lähti. Paavinalle joulukalenteri 1, ei 2. En aio ikinä ladata tätä YouTubeen, koska tää on ihan hirveetä. niin. Se on tässä kertominen vuonna, se on tehty 2009 vuonna tehty. Ei voi olla. No. Se oli niitä ekoja videoita, niin en oikein tiennyt vielä, että miten niitä tehdään. Sitten tässä näin on 24 jaksoa, jossa muistaakseni oli nämä
näytöt ja loppunäytöt oli suurin osa jaksoista. Itse jakso kesti aina minuutin ja sitten koko jakso kesti yhteensä 2 minuuttia täällä lukee niin. Elikkä siinä oli puolet alkunäyttöä ja puolet sitten kakkaa, että siinä oli aikamoiset valikoimat mitä katsoo, että niin. Tässä näin on. Tää löytyy YouTubesta tämä Paavinalle Joukanteri 2 tehty. Aamullahan on ne täällä. Näille. Tää on muovailu vähän Paavinalle tässä. Täällä on vielä Appe kanssa. Aika rumiahan ne ovat, mutta silloin tein ne tälleen. Ja vielä on yksi hahmo, joka oli tässä niin kun kannessa. Tiedän, että se on kyllä Toy Story Woody, mutta minun sarjassa se sanottiin Bobsadaksi. Tai Bobiksi oikeaksi. Ruotsalainen jätkä, joka on homo. Ja sitten on vielä tämmönen Paavin seikkailu DVD, joka mä olen valmiiksi niin tehnyt. Odottaen tätä YouTubessa olevaa Paintti-sarjaa. Taas tää naamari tippuu. Niin. Täällä on, pitäisi olla 10 jaksoa tulla tätä, niin sit mä polttasin sen koneelta levylle. Ja uskokaa tai älkää. Tähän on mennyt 2 vuotta, kun mä oon tätä tehnyt. Täällä lukee 2010 ei mitään. Elikkä luultavasti 2013 vuonna tulee loppumaan tää 1 kausi. Sen jälkeen alkaa Good vs. Evil Keep Heroes, että tiedän, että lausutin vähän huonosti, mutta nimi on Good vs. Evil Keep Heroes. Eli älkää nauraa sitä. Niin. Vielä on tässä sellainen pikku asia. Kun minä nyt alan tekemään näitä vlogivideoita sitten enemmän ensi vuoden ja sen jälkeen niin enemmän, niin tässä olisi tämmönen hahmo. En tiedä näkyykö se taaskaan, mutta tässä Pikachu on Good vs. Evil yllättäen samaa paikka tässä, niin Paulin vaatteet päällä Pikachulla. Vihainen ilme on Pikachulla siinä. Se tulee tämmönen oma, tai siis niinku, no mikäs oma se on, kun se on Pikachu. Niin oma hahmo tälle mun blogivideolla, niin jonka nimi on muuten Blokatsu. Ei Pikachu, vaan Blokatsu. Niin. Niin, ja sitten vielä semmonen juttu, että jos haluat kysyä minulta ihan mitä tahansa, niin kysy sen pois. Voit lähettää sen tämän videon kommentteihin. Minä vastaan sen seuraavassa videossani. Siis tämmöisessä blogivideossani. Ja muuten nämä blogivideot tulee muuten olemaan sitten, että nimellä tässä naamarissa tulee pikkasen kuuma. Ei siis tuolla nimellä vaan niin tämmöisellä nimellä kuin Möhinter Pictures Blokatsu. Ja sitten sen jälkeen tulee blogi numero ja sitten sen jälkeen nimi. Ja vielä on pikkujuttu tässä vielä kerrottuna. Tämä boksi, minkä näytöin tuossa aikaisemmin, niin siihen pitäisi tulla lopussa Paavinalle elokuva. Todellakin on siitä pieni traileri tuolla YouTubessa. Se on tämmönen nimellä Legend of Paavi trailer. Siis The Legend of Paavi traileri. Anteeksi, tuo eskinen. Eli tosiaan, jos haluat kysyä jotain muuta, kysy pois. Se on muuta kuin moro.